Tässä mun kokemuksia Kempin Minarcmic 200 puolen vuoden harrastekäytön jälkeen. Kemppi on toiminut oikein mallikkaasti, mitään ei ole hajonnut. Ainut heikkous on, että kipinät on sulaneet kuorimuoviin kiinni. Näytön muoviin ne ei onneksi ole pystyneet. Langanjohteen vaihtaminen teräs- ja alumiinihitsauksen välillä sujuu nykyään noin vartissa, kun teflonjohde on jo oikean mittainen. Johteen voi vaihtaa myös ilman letkun irroitusta, mikä vaatii vetorullan irroituksen, jonka jälkeen johteen saa vedettyä letkusta paikallaan. Pääasiassa olen hitsannut alumiinia ja pari kelaa alumiinilankaa on mennyt. Rungon ja levyn hitsauksessa 2,7 mm maksimiasetus alumiinille on ollut hieman rajoitus, koska yleensä paksuudet on 3-4 mm. Ilmeisesti yksivaiheisena 16 ampeerissa ei vaijerkku riitä paksumpiin alumiineihin. 1,5 mm alumiinikehykset hitsautui tosi nätisti. Pitänee hankkia oma argonpullo, alumiinihommat on tullut tähän talliin jäädäkseen. Joten jos sulla on joutilaana Albin 11 litran argonpullo, niin tarjoa. Ja valtava kiitos Arille tähänastisesta pullolainasta. Katso vinkit alumiinin hitsaukseen toisesta videostani, linkki on tossa alla ja tämän videon lopussa. Terästä on tullut hitsattua hieman vähemmän, mutta se menee helposti. Yhden paikan transittiin hitsailin ja siinä ei ollut mitään ongelmia. Myös paksuseinäinen putki menee oikein hyvin. Keikkahommia tein kaverin betonielementti omakotitalo työmaalla. Suht mukava kuljettaa pientä konetta, jossa on kantohihna. Kaapeleille, jos olisi vielä joku säilytyssysteemi, niin tämä olisi täydellinen paketti. Pieni 11 litran pullo on myös sopiva keikkahommi, vaikka eihän mic nyt ole kovin optimaalinen raksahommissa. 4 kilowatin aggregaatti ei riittänyt täydelle teholle teräshitsauksessa, joten 2 millin asetuksilla suostui juuri ja juuri toimimaan. Hitsin alussa Kemppi imasee sen verran paljon virtaa, ettei aggregaatti ehdi reagoida ja hitsi loppuu saman tien. Kokeiltiin samaa myös lyhyellä kaapelilla, mutta se ei vaikuttanut. Samoin ulkokäytössä suojakaasun virtaus pitää olla kovempi tai sitten pitää rakennella teltta tai muita tuulisuojia hitsisauman ympärille. Samaa ongelmaa oli verkkovirralla, jos käytössä oli 10 ampeerin sulake sekä pitkä jatkojohto. Materiaalivahvuutta pitää pienentää, jotta lanka alkaa sulamaan. 16 ampeerin sulakkeella ja 2,5-4 mm jatkojohdolla Kemppi jaksaa toimia kaikilla asetuksilla. Edelleen nostaisin saman koneen. Vahva suositus Kemppi Minarcmic 200. Harkitse vakavasti kanavan tilaamista.